Jussi Halla-aho, kuka teitä haastaisi, jos olisitte tasavallan presidentti? No 15 vuoden poliittisella kokemuksella olen luottavainen sen suhteen, että minun haastamistani jatkettaisiin riippumatta siitä, missä tehtävästä toimin. Halla-aho, mitä me teemme tämmöisellä EU-jäsenmaalla, joka niin kuin jatkuvasti kusee toisten muroihin, oli se sitten Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys tai Venäjä-pakotteet tai mikä tahansa? Pyydän toimittajaa kiinnittämään huomiota asialliseen kielenkäyttöön. Teille on jaettu sinne kirjapaperit ja kynät ja toivoisimme teiltä yhden toiveen joulupukille. Sari Essayah. Joulurauha. Mä kirjoitin joulurauhaa. Mullakin oli täällä rauha. Rauha. Joulurauha ja... Maailman rauhaa, joulurauha. Lähtee maailman rauhasta. Jussi Halla-aho. Yhdyn kaikkien kollegoiden tähän asti esittämiin toiveisiin, mutta on ehkä enemmän henkilökohtainen. Laitoin siihen, että pari tuntia lisää vuorokauteen. se olisi monelle ihan hyvä toive se.